plan. Selleks, et luo mängu, voi miskit muut peab sul olema plan. Mitä detailsen plan on, seda vähän probleeme on tulevikus. Samas liialt sinna aika kuluttates, jääb vähem aika programmeerimiselle. Seeko täjustake plaani programmeerimisen ajalle. Minu plan. Objekt. Jälkip noolte klahve. Objekt. Keerat vastavalt. Kui objekt puudutab muru, siis taas käivät taksemään. Kunstit. Taust. Vaatta koku mikku. Laati ylös. Joonista. Sprite. Vaatta koko mikku. Laati ylös. Joonista. Muuta suurusta. Programmeeriminen. Lisä sykkel päälle, kui vajuttatakse blokki. Alusta vaikselt, ainult yks noole klahvi. Liiku yles, kui vajuttatti yles ja klahvi. Kontrolli funktionaalsust. Korda seda teiste klahvide. Kontrolli. Lisä lopettamisen lause. Kui sprite puuduttaa värvi, lopetta köiki. Programmeeriminen scratchiga. Pikkeen kerkeen mitte niin keerullinen. Se on alkuspunkti sinun luovuselle. Sulla on löpmattu paljon voimalusi. Lisä yleissäännöt. Lisä heliefekte. Lisä taustamuusikka. Lue punkte. Lisä teine mängiä. Kasuttaa reaalelullisemmat animatsiooni. Täijystä tausta.